Rakkaus. Voiko se olla vaarallista? Oi, poikia on vaikea ymmärtää. He haluavat vain yhtä asiaa. Masentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Missä he ovat? Mikseivät he jo palaa? Mahtavatko he palata ensinkään Muumilaaksoon? Nuuskamuikkunen lähti, koska hän näki millaista soppaa on tulossa. Tiedätkö, että kuorsaat kuin porsas? Onko meidän pakko? Minä en pidä riitelemisestä. Hän on vain jäätävän ironinen. Kukaan ei estä sinua kääntymästä takaisin. Mikähän sitä vaivaa? Minä vihaan naisia. Vihaan. En olisi osannut sanoa paremmin. Sinähän olet se voimamies. Sitten kysyin, oliko se nähnyt sinua, ja siitä se sai hepulin. Minä en tiedä mitään. En minäkään ihan tyhmä ole. Puhuin totta. Et tarkoita mitä puhut, niin se suututtaa minua. Lupaa, ettet enää koskaan palaa. Lähdetäänkö takaisin? Joo. Oma rakas muumipeikkoni. Muumitaloon kaikki ovat tervetulleita sellaisina kuin ovat. Oi kiitos, muumipappa. Hyvä esitys! Nuuskamuikkunen, muumipeikko. Mikäs soppu hänelle nyt tuli? Ei minua mikään vaivaa. Outoa käytöstä jopa muumipeikolta. Olen pahassa pulassa. Muumipeikko, hoi! Minne hän on mennyt? Olisi inhottavaa, jos olisinkin väärässä. Älä kerro epäilyistä. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä. Naisen vaisto ei petä milloinkaan. Nuuskamuikkunen. Miksi hänen piti tulla tänne? Sinä olet alhainen. Häivy heti paikalla. Minä lähden, jos sinä jäät. Joko sinä voit paremmin? Hän ei ole syönyt 3 päivään. Hän ei ole oma itsensä. Mikä sinua riivaa? Minä olen vapaa ja voin tehdä mitä haluan. Oletteko riidoissa? Eikö se ole pelkästään luonnollista, että jos aviokumppanuuksista vaimo on vaikeuksissa, mies haluaa auttaa häntä? Mitä minun täytyy tehdä? Sanot, että olet pahoillasi ja tarjoat sovinnon kättä. Ja silloin huomaat, että todella olet pahoillasi. Hän on poissa. En olekaan nähnyt nuuskamuikkusta viime päivinä. Minä luulen, ettei nuuskamuikkunen halua seuraa. Mutta onko hänellä paikkaa minne mennä? Masentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Varjelkoon! Oi, mitä minä nyt teen? Mitä nuuskamuikkusesta? Onko jokin vialla? Kaikki on lopussa. Kai minun täytyy kiirehtiä, jos aion pelastaa hänet. Minun täytyy. Nuuskamuikkunen. Sinä olet aivan liian nuori päättämään päiväsi näin murheellisesti. Muumipappa, katastrofi! Voi kauhistus. En olisi ikinä uskonut, että hän on noin epätoivoinen. Hän ei ole syönyt 3 päivään. Heikossa kunnossa hän ei jaksa etsiä.
Kaikki ovat jo tainneet luopua toivosta. Nuuska Muikkunen! Onko hän kuollut? En minäkään haluaisi sitä uskoa. Apua! Muumipeikko! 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 Tämä ei voi olla totta. Anteeksi. Minä... Oletko sinä tehnyt hevosen?